Arvaa oikea maalilaulu. Arko Mensa lähtee etenemään. Lehtirannalle tulee kiire. Edelleen Arko Mensa. Siirto siihen keskelle. Numero 1. Heiskanen, edelleen Heiskanen. Oikea käytö maali eteen. Siinä on tasoitus. Joakim Latonen kyllä avustaa hienosti Saku Heiskanen tämän. Ja Latonen pääsee puttaamaan pallon sisään. Niistä tulee tasoinen. Kun 60. Numero 2. Edelleen Heiskanen. Oikea käytö maali eteen. Siinä on tasoitus. Joakim Latonen kyllä avustaa hienosti Saku Heiskanen tämän. Ja Latonen pääsee puttaamaan pallon sisään. Niistä tulee tasoinen. Numero 3. Heiskanen, edelleen Heiskanen. Oikea käytö maali eteen. Siinä on tasoitus. Joakim Latonen kyllä avustaa hienosti Saku Heiskanen tämän. Ja Latonen pääsee puttaamaan pallon sisään. Niistä tulee tasoinen. Numero 4. Edelleen Heiskanen. Oikea käytö maali eteen. Siinä on tasoitus. Joakim Latonen kyllä avustaa hienosti Saku Heiskanen tämän. Ja Latonen pääsee puttaamaan pallon sisään. Niistä tulee tasoinen. Numero 5. Edelleen Heiskanen. Oikea